nyt tuleekin sit pidempi ukko, et mitään en osaa sanoa kaverin taitotasosta. Robert Helenius. Ja siitä lähtee eka erä käyntiin. Robbe hakee vartaloon etukättä. Jevgeni heittelee tuommoista vasenta koukkuu. Robbe sai hyvä oikea toinen vartaloon. Noi, nyt Robbe osuu muutama kovan tonne vartaloon. Kaveri vähän valittaa, että menee selän puolelle. Robbella on ihan hyvin malttia nyt tossa mukaan. Ei oo hyvä. Hyvä vartaloisku oikeel taas. Hyvin toimii Robbe Jabi ja Robbe liikkuu ihan hyvin. Ei oo Jevgeni oikein päässyt vielä lyömään. Taas tuli hyvä vartalo ja uusi. Ettei ois matsia ollenkaan. Ja toka erä käyntiin. Kyllä näyttää ehkä Robbe iskut vähän terävemmältä nyt kuin mitä viimeksi. Ja ainakin tommonen ulkoinen habitus on aika paljon parempi. Näyttää, että Robbe on hyväs tikis kyllä. Ja hyvin toimii suojaus. Jevgeni yrittää tossa lähellä vähän huitoa, mutta ei saa mitään läpi.
Vähän menee tönimiseksi tuolla Jevgeni. Mut ilmaa huitoo suurimmaksi osaksi. Hieno väistö Robbelt. Jevgeni vetää päätä alaspäin ja yrittää heittää vähän koukkuu sinne. Tuomari varoittaa. Jevgeni yritti vähän päälläkin puskea tossa. Hyvä vartaloisku taas Robbelt. Siinä on muuten lähellä, ettei tuu kehäköysistä yli. Nyt Robbel on aika hyvä vaihde päällä. Oi, sieltä tuli hieno kohokoukku ja vasen koukku ylös perään. Ja taas Jevgeni vähän repii sieltä niskasta alas. Tää ei nyt ollut oikein. Robbe käsistää homma. Oi. Kolmas erä lähtee taas ja Robbe vähän pehmittää tuolta vartalosta. Ja hyvä takakäden kohokoukku. Robbe sai perille. Aika laaja karista yrittää Jevgeni. Ja vähän tuolla Jevgenillä on tapana mennä heti sinne niskaan toisella kädellä kiinni, kun pääsee lähelle. Ja taas Robbe saa hienon vartaloiskun perille. Ja muutama vasuri menee nassuun. Oi nyt. Jevgeni vetää vähän vaparitekniikkaa ja vetää tommosen pyörähdyskyynärpään tuolta. Ja taas vähän ajaa kyynärpää edellä. Se kyllä osaa noit koiruuksia. Robbe lyö hienosti muutama suora ja vasemman koukku ja liikkuu pois kehäköysistä. Sieltä muutama kohokoukku. Robbe sai perille. Joo, Jevgeni vähän, nyt se on taas niskaski ja heittelee Robbe. Ei tää mikään painimatsi oo sentään. Ammattimies. Ollut muutamissa eventeissä, missä on ollut juontaja. Hyvin se vetää ja toi engelskakin sujuu hienosti.
Nyt olisi neloserä käynnissä. Robbe vähän rokottaa tuolla Jabil, kun Jevgeni vähän pelleilee ja tulee eteenpäin. Ja nyt Jevgeni vähän töräyttää tonne takaraivoon ja tuomari ottaa pisteen pois. On se sen verran noit koiruuksia tossa tehnyt. Jevgeni on ehkä pikkusen liian hidas. Hidas Roppelle. Roppe näkee kyllä lyönnit jo kaukaa. Ehtii väistää pois alta. Oi. Hieno koukku Robbelta. Ja kyllä toi Jevgeni tos huitoo. Mut ilmaa enimmäkseen. Tai sit pakettiin. Oi, nyt osu Robbe hienosti oikea vartalo. Nyt pitäis vaan jatkaa sinne. Taas muutama ylös ja sit alas. Taisi Jevgeni jo selvitä pahimmasta. Oi, Robbe osuu hyvin etukäden koukun naamaa. Vähän kyllä taksikuski voi Marjan poimia vai kuntonyrkkeilijä. No, tekniikasta niin ehkä Marjo on tullut poimittua enemmän, mutta kondiston ja tosiaan tommosia koiruuksia osaa, että selvästi on ennenkin ollut tuolla. Eikä se nyt ainakaan heti luovuttamassa. Taisi vähän mennä ilmat tuossa viime erässä ja hyvin se kasa sitten. Et kyllä se niinku taistelevan tullut. Nyt Robbe osuu hyvin upparille. On toi vaikee. Tosta Sami Sakko sieltä viittaakin, että on varmasti myös Robbella hankala ottelu, kun ei ole periaatteessa kuin hävittävä. Ja ranking ei voi tosta nousee. Ja joo, se on kyllä ihan totta, että on varmaan Robbel vaikee. Ei oo muuta kuin hävittävää. Ja sit tyylillisesti ihan erilainen. Ja taas kyynärpäällä. Pää puskuu, kyynärpäät. Mut joo, tosiaan tyylillisesti on ihan erilainen kuin mitä piti tulla. Piti tulla lyhyt jätkä, joka tykkää tulla siellä lähellä ja vedellä siitä. Ja sitä varten on tossa reenattu, niin nyt tulikin pidempi kuin mitä itse on. Ja
Tosiaan vähän tommonen jännä tyyli, että tulee lyönnit oudoista kulmista. Ne on muutenkin yleensä vaikeampia. Semmoset kun lyö vähän jännästi lyönnit, kun ne ketkä lyö hienosti teknisesti oikein lyönnit, niin niitä on vähän helpompi väistellä. Nyt Jevgeni yrittää. Robbe alkaa olla jo turhautunut, taas Jevgeniltä otetaan piste pois. Työntää, vetää, kyynärpäät, pää puskuu, kaikkea mikä ei oikein tuohon nyrkkeilyyn kuulu. Se silti vaarallinen, että kyllä sillä paino on paljon lyönneissä. Ja nyt jo Robbe osuu taas hyvin sinne vartaloon. Kyllä se Jevgeni yrittää, mutta Robbe liikkuu hyvin. Robbe liikkuu hyvin jo paketti kasas. Robbe hakee tuolta paikkaa vastalyönneille ja hyvin. Tuo jabi on uponnut monta kertaa. Ja se oikein sinne vartaloon. Nyt Robbe osuu hyvin. Ja taas. Joo, tuossa joku twiittaskin just, sitkeetä lihaa sanoo Roope kauppahallis. Ja semmoista se on kyllä. Sitkeä jätkä. Ja Robbe tossa ehkä ihan fiksustikin tekee, että ei lähde yliinnokkaasti yrittää, kun se on hyvä osuma, ettei lyö itseään ihan puhki, kun on selkeästi sitkeä jätkä. Jevgeni vähän tulee päänkaan aina tohon lähelle. Robbe jabi kyllä toimii. On ehkä terävempi kuin mitä pitkään aikaa. Siinä meni takakäden uppari just ohi. Ja kyllä Robbe kuntokin näyttää paremmalta. Nyt en tiedä, mitä se Jevgeni taas touhuu. Se taisi olla 5. erä. Tuossa twiitti, että luettiinko tuolla pistekorttien tilanteen 4 erän jälkeen kesken ottelun. Onko yleistä hämmentävä? Jaa. Nyt näyttää siltä, että Jevgeni ei tuu enää seuraavaa erää. Että toi kehätuomari näyttää, että Jevgenil riitti. Ei kai siinä. Aplodit Robbel.
Joo, ja tais ne jotain pistetilanteita siellä huudella. Mut joo. Pitää kuitenkin nostaa Jevgenille hattua, et lähti parin päivän varoitusajalla Robben kanssa kehää, ettei sinne ihan joka jätkä hyppäis. Ite en lähtis. Lassi Seppälä siellä vielä twiittaili, että tää Helge-matsi on itse asiassa viihdyttävä. Yleisöstä kantautuvat huudot myös huikein. Hashtag dogfight ja hashtag hakkaa se läski. Kyllä suomalaiset osaa kannustaa. Ei tainnut kuulla niitä perinteisiä tapasse huutoja, mitä yleensä tulee kans ainakin noissa vaparimatseissa. Ja Jaakko Komulainen jaksaa vielä Roberto ammattinyrkkelyn irvikuva. Ei kai jokaisella on mielipiteet niin kuin ne peräreijät, et saat pitää omasi. Ja Jarno Nurminen sieltä, että onko Lars Lapamato jo kotona? Lapamato, oot sä himas jo? Sua kaivataan. Mä luulen, että Jarno venttaa siellä jo. Ja Jukka Siivonen sieltä liittailee, että hakeeko Robbi eri alle vai miksei vedä jo pihalle. Kyllä mä luulen, että oli vaan tosiaan sen verran sitkeet lihat, ei vaan tippunut ja ei siinä viitti oikein lähteä lyömään kaveri väkisin pihalla. Loppuu kondis. Jotenkin tuttu tilanne. By TKO in the 6th round. And the new WBC International Silver Heavyweight Champion, the Nordic Nightmare, Robert Helenius. Thank you for everybody who was here looking at this fight. I hope you enjoyed. He's a big tough guy to knock out. So, but thank you everybody. I feel good from this. I've been waiting for a half year to get a fight. So now I got a fight. Thanks Ervin and Make. Yeah, I feel great. Now next fight. Thanks.